Korpi Forest ja Tauko Torstain, moikka. Sellainen ajatus tänään mielen päällä, kun tämä kuormittuminen ja siinä lähinnä se, että mikä meitä siellä kuormittaa. Eli meitähän on, ja me tunnistetaan varmasti, että me ollaan niin kuin työpäivän jälkeen tai sen aikana niin kuin tosi kuormittuneita, mutta tiedostaako me sitä, että mikä siellä kuormittaa, niin se onkin sitten ehkä eri asia. Ja sieltä varmasti löytyy monia asioita. Ja tärkeää olisikin ehkä niin kuin keskittyä yhteen. Ja yksi näkökulma on siinä, että mietitään, että mikä se kaikista kuormittavin tekijä siellä on. Ja lähdetään muuttamaan sitä. Ja jos suinkin vaan pystytään niin kuin muuttaa sitä. Aina pystyy niin kuin jotain tekemään siihen. Mutta ehkä tässäkin niin kuin, ehdotuksena sulle, että pysähdy ja tutki, että mikä se sun merkittävin kuormittava tekijä on. Ja koita saada siihen muutos, niin se helpottaa jo rutkasti sitä sun työn tekemistä ja helpottaa sun palautumista. Ja jos sä et pysty niin kuin kokonaan sitä niin kuin asiaa muuttamaan, niin mitä sä pystyisit tehdä sille, että se merkittävästi kuormittavin tekijä olisi pikkasen vähemmän kuormittava? Tällaisilla ajatuksilla tänään Tauko Torstai kiittää. Moi!